Morjesta, morjesta. Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video sisältää tuotesijoittelua, eli siis nämä pitää YouTuben sääntöjen mukaan mainita, niin tuota. Eli kaupallinen yhteistyö. Kerrotaan firmasta kohta enemmän, mutta katsotaan. Siinähän se itse asiassa lukeekin. JJK Group Oy. Tämmöttinen 1800 kilon kone olisi tulossa vähän möyrimään. Tässä on JJK Group Oy Jukka Kääriäinen. Tervetuloa. Yrityksen omistaja, hallituksen puheenjohtaja ja toimitusjohtaja, mitä kaikkea. Ja konemies ja... Vai onko sulla miehiä töissä? Ei oo. Ei, yhden miehen putiikki. Joo. Kerropas firmasta vähän. Sulla on tämmönen keltainen kuokka ainakin ja... Tämmönen löytyy ja... Kaikenlaisia pihatöitä ja maalaustöitä ja kaikkea tehdään. Facebookista ainakin katselin jotain kuvia, niin oliko tiilikattoprojekteja teette aina? Joo. Tiilikattoja maalataan ja peltikattoja ja taloja ja... Pihatöitä, kivetyksiä, kaikkea mahdollista. Joo, no sellaista saattaisi tässäkin olla tiiossa. Kivetyksen pohjenteko, kivet mä laittelen itse kyllä. Mutta tämmöistä tarvii. Ajelehan alassa siitä, niin me pistään sitten vaikka lisää. Tuosta löytyy JJK Group Oy:n yhteystiedot 0407199229. Työ toimitte tai siellä toimit pääasiassa Mikkelin alueella. Joo. Mikä on pisin tai kaukaisin työmaa, mihin lähet? Jos joku soittaa vaikka jostain, vai onko mitään rajoja? Ei. Nyt Suomen sisällä. Suomen sisäpuolella. Et semmoset keikkaluonteiset hommatkin luonnistuu. Kyllä mä nyt. Tarvittaisi. Joo. Pistäkäähän korvan taakse. JJK Group Oy. Ja Jukalle vaan soittoa sit, jos tarvii nyt vaikka tämmösen kumitelallisen kuokan pihalle. Kävinkone hommia aina mukava, ihan vaikka vaan kateella. Sä voit puottaa sen tänne alas, mä otan sen noilla natikalla kyytiin vaikka. Jos sen pystyy puottamaan. Aika hyvin on kypsynyt kyllä. Mä ajattelin, että se olisi tiukassa, mutta eihän tuo ollut. Joo. Senhän voi tietysti silputakin siihen, jos sen saa. Niin. Ei se nyt
pinnasta vaan. Pyöritetäänkö se sinne? Pyöritä tänne. Natiikkakin pääsee heti tosi toimiin. Aavan jättikanto. Saatiin pyöräytettyä kyytiin. Tää on ihan ihan tämmöstä höttöä. Muovailu vaan. Aika hauskaa. On siellä vielä vähän, hyvin vähän kova. Ja kivi. Jes, Jukka kuokkii pikkukuokka. Eilen illalla homma vähän keskeytyi kaivinkoneen kanssa, koska pomppas telaa pois tuosta rattaan päältä. Ja ei tietenkään ollut työkaluja mukana, kun Jukalla oli vaihtunut just auto. Ihan just itse asiassa eilen, niin ei ollut ehtinyt vaihtaa vielä työkaluja sinne uuteen autoon. Niin tänään sitten jatketaan hommaa sillä, että hän laittelee ton telan paikalleen ja sittenhän homma loppuu tältä osalta. Pyöri on tyhjät. Niin. Mutta helppo homma oli, kun oli työkaluja. Joo. Helpottaa kummasti. Ja sitten kiristetään sillä rasvaprässillä. Joo. All right. Päästään sitten jatkamaan. Äsken oli optimistisesti jo lippis päässä, mutta ei pysty. Kyllä täällä sen verran kylmä. Kylmä vielä on, että ei ole kesä ihan. Natiikkakin pääsi avustaviin tehtäviin. Tärkeässä roolissa. Tuossa ruvettiin tekemään noista luonnonkivistä perustuksia. Itse asiassa tää laita on nyt luonnonkivillä. Ja sitten tähän pitää nyt sitten leipoa, vaikka nyt noista pihalaatoista. Ja samaten tolle alueelle. Mutta tässä reunassa on just sopivin välein, niin oli kiviä tuolla. Ja näiden päälle kyllä saa tehtyä hyvin. Mä kippaan ton sepelikasaa nyt tohon, niin pääsee tekee ton reunan tosta loppuun. Täytyy useampi kuorma tuua siihen kampaan.
No niin, kiitoksia JJK Groupille Jukalle tästä, tästä hommasta. Nyt tää oli iso apu. Ja käydään vielä katsomassa, että mitä tässä nyt saatiin tuhoja aikaiseksi. Joo, tämähän nyt jäi tämmöiseksi myllerrysmaaksi tämä. Eli tolle alueelle on tarkoitus laittaa pihakiveä. Alun perin oli tarkoitus laittaa se portaikko pihakivestä, mutta tässä suunnitelma muuttuu matkan varrella, niin mä teen puuportaat tonne. Ja siitä nyt ei hirveästi tule huolettavaa enää lisää. Ja tosta tulee puuportaat tonne savusaunalle päin. Ja tälle alueelle tulee sitten valtavasti terassia. Ja tossa vähän kattelin tuota penkkaa, että pitäisikö jatkaa vielä terassia tähänkin penkalle. Saa nyt nähdä. Ja tossa katsottiin ulkohuussin paikkaakin. Niin tuolta löytyi neljä suht sopivilla kohdilla olevaa kiveä. Niin sinne pitää tehdä porata hiltillä tai jollain muulla, niin vähän tartuntoja ja pistää sinne pilarikengät juotosmassalla kiinni, niin sinnepä saa sitten ulkohuussille hyvän paikan. Ja tästä varmaan tehdään sitten semmonen laituri tai kulkureitti sinne sitten. Tää ympäristö saa jäädä ihan luonnontilaan. Mut sen takia semmonen laituri sinne, että kun huussi on kuitenkin ylempänä, terassi on ylempänä, niin ettei tarvitse tehdä portaata alas sitten polku ja sitten muutaman metrin päässä portaat ylös. Samaa tehdä sitten laituri siihen. Ja nuo kivet, missä on vähän maalia tuolla, niin ne toimii nyt perustuksina terassille. Ja tohon laitettiin pari kiveä lisää. Tuo puoli hoituu niillä sitten tähän. Tästä ei lähdetty vuolemaan alaspäin, koska tää on yhtä kivilouhikkoa tää vanha rantapenkka. Niin isompikin kone olisi ihmeessään, saatikka tommonen pikkukone sitten. Mut tuolla nyt vähän petipaikkoja niille pihakiville. Ilmalämpöpumpun alue saatiin peitettyä vihdoin viimein nuo routaeristeet tuolta piiloon, samaten tosta toi. Mutta seuraavaksi, mitä tässä tapahtuu nyt tämän jälkeen, tämän viikonloppu urakka alkaa olla tässä. Mä otan lainaan tärylätkän, täryttelen nämä kaikki nytten. Sitten mä levitän tuolla, varasin suodatuskangasta. Mä levitän suodatin kankaan tähän koko alueelle ja internationaalilla sitten hyvin kevyesti ihan lapiopelillä silleen, että se suurin piirtein peittyy tuo suodatin kangas, niin estää sitten, että heinä ei lähde kasvamaan sieltä alta. Paitsi tuohon, mikä tulee laatotettavaksi, niin siihen mä ajan sitten 0,16 mursketta. Ja sitten varmaan siihen päälle vielä ohut kerros kivituhkaa, jota mulla ei kyllä täällä oo. Mutta täytyy vähän kokeilla, että onnistuisiko se siihen suoraan siihen 0,16 sen päälle niiden laattojen laittaa. Se on kyllä työläs, mutta mahdollista sekin. Mut palataanpa niihin sitten joskus tässä, toivottavasti tämän kesän aikana. Morjens!